taivas koittaa, yön uhkaa karkoitettu on jo pois. Ja aamun kiuru kirkkaudessa soittaa, kuin itse taivaan kansi soittaa. Suomen kansan edustajat, hallitusmuodon mukaisesti toimitun presidentin vaalin ja nyt antamani juhlallisen vakuutuksen jälkeen olen velvollinen ryhtymään tasavallan presidentin vastuunalaiseen tehtävään. Tuntien syvästi toisaalta vastuun suuruuden, toisaalta omat rajoitukseni, teen sen siinä luottamuksessa, että itsenäistyneen kansamme jäsenet kuki kohdastansa määrätietoisesti pyrkivät myös noudattamaan maamme valtiosääntöä ja lakeja, joissa on määritelty ei ainoastaan oikeutemme, vaan myös velvollisuutemme yhteistä isänmaatamme kohtaan. Ennen kaikkea luotan eduskunnan ja hallitusvallan ylimmän johdon hallitusmuotomme hengen mukaiseen, luottamukselliseen ja avonaiseen yhteistyöhön. Arvoisat eduskunnan jäsenet, te ja minä olemme saaneet tehtävämme valtakirjamme kansalta. Sen edustajia me olemme, mutta meidän tehtäviimme ei kuulu ainoastaan entisen säilyttäminen, vaan myöskin nyky- ja tulevien sukupolvien aseman lujittaminen. Siihen työhön minä toivotan eduskunnalle menestystä. Suokoon Jumala, että työmme koituisi siunaukseksi kansallemme. Karjalan kansan kärsimysten tie. Rajan kirojen koettelema heimo jättää jälleen rajan asukkaan hiljaisella lannistumattomuudella vasta uudelleen rakennetut asumuksensa ja vasta kylvetyt peltonsa siirtyäkseen muun Suomen turvallisemmille seuduille. Siinä murtumattomuudessa, millä he koettelemuksensa koko kansan hyväksi kantavat, näemme vakuuden siitä, etteivät mitkään vaiheet voi tämän kansan elämän tahtoa ja kestävyyttä murtaa. Suomi taistelee vapautensa puolesta. Vaakalaudalla ovat jälleen isiemme työ, oman sukupolvemme elämä ja vapaus, lastemme ja vielä syntymättömien sukupolvien tulevaisuus. Veteraani, teille laulan, mielin nöyrin muistaen. Siellä jossain kaiken kerran, isänmaalle antaen. Monen sieluun jäi haavat silloin, äidin katseisiin kaipaus. Saako rakkaintaan luokseen milloin? Jääkö sittenkään vapaus? Niitty villat vain kummut peittää,
sinne ainainen suru jää. Siellä lampien silmät kiiltää, missä kyynelet kimmeltää. Niittyvillat vain pummut peittää, sinne ainainen.